Tervetuloa Kotikatsomon Ylen suoriin lähetyksiin. Ja tänään meillä on haastattelussa taidemaalari Unto Katajisto tuolta Taivalkoskelta. Ole hyvä. Hyvää päivää, Kotikatsomot. Minä olen tosiaan taiteilija Unto Katajisto Taivalkoskelta. Maalaan monenlaista. Maalailen menneistä ajoista, maalailen tätä päivää, maalailen tulevaisuutta, maalailen taivaanrantaa. Olen tehnyt viime aikoina paljon öljyväritöitä, myös hiilitöitä, vesiväritöitä, pätkätöitä, määräaikaistöitä, kesätöitä, pihatöitä ja valvonut öitä. Ja luovuutta etsinyt luovuuden lähteillä, niillä niin ajattomilla, niin ikuisilla nuoruuden ja luovuuden lähteillä olen viipynyt ja olen taas tekemässä uutta mallistoa taidenäyttelyä. Tervetuloa kaikki asiasta kiinnostuneet katsomaan teoksiani Taivalkoski, Kuusistontie 7B12. Hei hei, antakaa luovuuden ja loistaa ja kaikkien kukkien kukkia.